kilikotteli mitä niillä oli siellä sitä halapäin. Sitten meni vielä Pohjois-Lomaan, että mulla meni Pohjois-Lomaan sieltä, että kotona meni vielä vähän sitillisellä matkalla, että halaa lapsetokoa, niin asuin. Se tuli helvetin. Hyvä. Thank you.
sä häviät sitä. Tai missä palasit sinne. Mitä se? On vain niinku se, että vaan niinku sitä epätoivoinen yritys. Ja 9. kerran peräkkäin Suomen mestari Ville Lund Östersundin. Yhdeksän mestaruutta voittanut miesten kaksi pelaajaa.